No niin, nyt on mestaruusristely siinä vaiheessa, ollaan näköjään saavuttu tänne Tukholman niin sanottu salibändimekkaa, kauppaa. Katsotaan, onko täällä ketään meidän poikia poika. Jaha. Täällähän riittää jätkiä. Jani. Moro. Tää on nyt teidän ensimmäinen etappi näköjään Tukholmassa. Pojat halus tänne näkeä. Ollaan tosiaan nyt oltu Ruotsi-turnauksissa monta kertaa. Kundit ei oikein ikin päässyt tänne assistiin. Niin nyt kun ollaan mestaruusristely, niin tuotiin kundit tänne. Ja täällähän on nameja niille niin paljon kuin jaksaa syödä. Kuolla valuu joka suunnassa. Mennäs katsoa vähän peremmälle, mitä täällä tapahtuu. Ketä sitä löytyisi oikein? Löytyykö se, Tsamppo, mitä mailaa sulle? Kyllä. Jussi, onko tää nyt salibändipelaajien taivas sit tää kauppa? Joo, tästä jätkät on puhunut pitkän kauden aikaa. Että aika makea mestahan tää. On kaiken näköisiä mailoja tää. Mennät sä, että löytyy jätkille jotain ostettavaa? Kyllä, tässä on tälläkin vähän niinku herkistetty mailaa vähän löysemmäksi. Että on, löytyy reikää siellä sun täällä, että eikä nää jätketkin jotain löydä. Toivottavasti näillä sitten ensi kaudella tehdään enemmän maaleja. Hyvä. Okei, kiitos.